Tähän me jäädään. Joo, tervetuloa Tubeconiin. Tervetuloa Saksaan viimeisenä päivänä. Tubeconiin, Düsseldorfen. Velkommen til Tubeconiin. Tubeconiin tunnus. Exclusive viewing area Tubeconiin. Yes, tossa on toi ison äsi. Tubeconiin. Thomas. Thomas. Was ist das? Was ist das? Ist das ein Saufhorn? Jawohl. Ich habe eine Xbox-Lieberlacken. Xbox-Liga-Lacken. Xbox-Liga-Lacken. Hast tagen. Xbox Liga. Nippuru! Twisturu! No! 242. Tähän on seinä. Jawohl! 24, jawohl! Joo, you found it! Streiter und Rocken für Fremden! Eikä, suomeksi pömpeli. Meillä on pari sänkä. Meillä on oikeesti pari sänkä, tää on no joke. Siis eikö se ole silleen, että what happens in Germany stays in Germany? Ai what happens in Düsseldorf? Düsseldorf, ja we're in Köln. Ai todellakin. Miten sä käännät se silleen, että se tulee, eikö sitä kuulu kääntää vai? Mutta tää on tämmönen tiukka pipo. Onko se tiukka pipo? Tiedätkö uudestaan? Xbox Liiga. Xbox Liiga. Yo, yo. Xbox Liiga. Me ollaan täällä. Me vedetään vitun kovaa. Yo, yo, liiga. Xbox Liiga. Xbox Liiga. Liiga. Se on ihan liiga. Se on liiga. Liiga peli, peli, vittu. Jee, jee, joo, joo, joo. Koska saa pönttöä? Koska nyt sitä pönttöä. Nyt sitä pönttöä. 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 Ja nyt on aika maistaa paikallista 54 sentin energiajuomaa. No jätkä on vittu fedora päässä. Miten sä sanot noin? En mä tiedä. Pystyy ottaa selfieä tästä. What a fucking douchebag. Onks tää nyt se Emsko? Onks tää nyt se duplastriima? Onks tää nyt se duplastriima? Onks tää nyt se leipävikastriima? Mikäs tää on suomeksi, jos sain tervetuloa? Thank you to the many development and publishing partners who have joined us here today, both on stage and in the audience. Thank you for your partnership and thank you for your support. I've said it before, it's an incredible time to be a gamer. And more specifically, it's an incredible time to be an Xbox One gamer. I f*** you all in the X. Let's play some motherfucking Evolve, bitch! We got pictures of the camera, we got. So you guys have two hunters in each class this time, so you can mix and match. Me saamme mikrofonin, ja me voidaan kommunikoida mun hunterit. Toistamme kanssa sieltä toi hirviö ei kuule meitä. Mä en edes kuule itteeni. Mulla on kontrolleri tässä näin. I will do it. Seuratko meitsi? Tuolla se vetää, mä näen sen. Shit, holy crap! Xbox ja shakki mestari taas vetää mennä. Oh, fuck. Se oli hyvä peli. Hyvä peli. Paras voitto oikeesti. No hei. Kattokaa kuin tyhmiltä ihmiset näyttää, kun ne ottaa sen. Hei. Meonataan tästä. Pelaan tuommoista jotain indie-peliä. Double kill! Okei. Ei se ole mikään maailman kaunein skorea, mutta se oli
MVP, meidän tiimi. Tosi paljon akrobaattisempi kuin aiemmat kodit, ilman muuta. Tosi omituinen perkkisysteemi kyllä. Okei, jännä kuitenkin, että ne ei antanut meidän kuvata sitä itse pelimateriaalia sanoilla, että we don't want bad publicity to come to our game tai jotain tällaista. Ne ei halunnut, että se peli näyttää pahalta. Mä kuvasin sitä suoraan näyttöön, ei mua kiinnosta. I fought the law, man. Kukaan ei halua pelata Minecraftia. Fisu haluaa pelata Minecraftia. Aika tsekata Halo Master Chief Collection. Multiplayeri. Kohan siinä tuli kuin juutalaisella jouluna. Helppo. Tää on tätä. Tsekki, tää on tarkka, tää on tarkka. Entinen huippumalli ja sit Kim. Mitä myödään? Mitä puolustetaan Kim? Mun paras musavideo on kuitenkin 1,5 miljoonaa. No niin paljon sulla. Okei, okay, mitä? Siis toi aloitti, mut mä... Nyt ruvetaan isot tulee näyttökertoista. Täällä on selvästi taktiikka hallus molemmilla. Liko! Täällä ei minkäänlaista kaivoa. Tässä vitu lattias. Mä tiedän näkyykö se kuin hyvin tässä. Tulee minkäänlaista raivoa. Se et tässä lattias ei oo kaivoa saa mul pelkkää vitu raivoa! Siksi mulla ei oo vaimoa. Siksi mulla ei oo vaimoa! Vaimo, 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 vaimo! Hiusten kuivaaja, mikä käyttää verkkovirtaa. Huoneessa, jossa on pistokkeet. Tossa. Toinen on täällä. Täällä näin. Täällä on toinen. Sen lisäksi tää meidän huone on vittu junaraiteiden vieressä. Mikä on meno? Mikä on biitti? Nyt riitti! Nyt vittu! Meikäläisen riitti! Mikä se on? On se liika? Liika? Sorry! Liika ei! Ei! Liika ei! On se liika! Tää liika on vittu sua liika! Liika on liika! Jo, jo! Katso noin vittu speksei! Speksit on savers! Me ollaan täällä Gamesconin edessä Fisun kanssa. Mennään sisälle kurkistamaan pelejä. Kello on 10 aamulla. Nyt lähtee tästä eeppiset pelihetket. Liiga pelihetket. Täällä on kaikki ihan valtavaa. Täällä on aika jäätävää. Mitä nähdään tonne vielä? Kolme minne? Ja kerrostalo kokoinen näyttö. Jesus fuck! Kato. Minne? Koko niinku kukuna lausin nää PlayStationin loppi. PlayStationilla on rekka, on parempi. PlayStationilla on rekka, ties kenellä mulla on rekka? Xboxilla. Aa. Suomessa. Niin. Yeah, sorry.
pelata sen sisään, koska se on niin paska peli. Nyt on Bloodborne testattu. Siinä ei ollut kilpiä, siinä ei ollut minkäänlaista tapaa puolustaa itseään vihollisen hyökkäyksiltä. Se oli tosi sellainen rural, se oli tosi pimeä maailma. Ehkä jopa pimeämpi kuin nyt puhutaan Dark Soulsia. Se valaistus oli aivan uskomaton ja taas tunnelma, mikä se loi heti kun sä juoksettelet siellä Victorian aikaisessa alueessa, niin siinä vaan sai tosi paljon irti. Tosi lyhyt pelidemo, mä sain ehkä pelata sitä hänityskin 10 minuuttia. Mut kyllä musta tuntuu, että se on ihan odotuksen arvoinen peli. Mä olen ehkä vammaisimman näköinen Sackboy, mitä mä oon ikinä nähnyt. Fisun kanssa äsken Metal Gear Solid 5, Phantom Pain. Näytti aika mielenkiintoiselta, vaikka se alkoi sillä tavalla, hevonen paskaltaa tielle, jeppi vetää ympäri. Ja ammutaan puohin, ammutaan puohin ilman mitään. Lähdetään taivaaseen ilmapalloon. Sneak-elementit näytti mahtavilta. Takedownit, siis tällaiset stealth takedownit näytti mahtavilta. Mua kiinnostaa hyvin paljon se PvP-osio siinä, mikä on, että sä voit mennä toisen henkilön tähän Mother Baseen ja viedä sieltä resursseja, sabotoida ja sit samalla saada itse siitä jotain irti omaa baseen. Sit se on aikamoinen tollanen näyttelypläjäys. Kovin esitään Foxenkin ja munapystys koittisi viilostaa ja näyttää kaikilla. Jälkeen ei tuu tähän, tässä on vaikka kuinka paljon tilaa. Tässä on vaikka kuinka paljon tilaa. Leipävika pääsee kaiken ohi. Ja se on nimenomaan kiitos teille, hyvät katsojat. Kiitos teille. Me voidaan mennä tälleen tässä näin vaan. Jesus fuck! Niin tärkeä bisnes juttu myös nyt. Mitä nyt viikossa pystyy sanoa, niin kaikkialla on yhdenlaista leipää. Kahvi maistuu paskalta, yep. Pelit on jees. Joo. Ja kalja on jees. Kaljan kanssa on jees. Tää on tommosia jänniä sellasiin 2 dl niinku ei ne oo tuoppeja. Niin, lasee. Mistä tulee kaljaa? Mistä tulee? Se pistää sinne silleen, ei hitsi, täältä tulee kaljaa. Mikä oli se peli, mikä jäi ensimmäisen niinku, eniten päähän nyt? No ennakkoa mä odotin kaikista sitä Quantum Breakia ja kyllä se ehkä edelleen on niinku se kaikista päällimmäisenä. Mut joo, siis Evolve yllätti kyllä. Siis mä odotin sitä myös ennakkoa, mutta se, kuka sitä pelaamaan, niin se vaikuttaa kyllä aivan törkeä. Mä oon samaa mieltä. Olemme hyvin kiitollisia Xbox Suomelle siitä, että saimme tämän. Joo. Matkan. Me hetki saatais kertoa Xboxin visio. Kiitos Billi, kiitos Shakkimestari, kiitos X-Malli, kiitos Jussi, kiitos FinGamers. Kiitos LiveGamers. Ja lento takas, yöpyminen ja sit Tubecon. Ne kahdakään. Ha, ha, ha.